Orlando magic, pull out the team, call me Bobo Gadget. It's A-double-Z-A, got my name John Aaron Rupert, never sound me like Hatchet. Talking like you're rough and you're moving, but we know that you ain't stacking. Ain't trapping, don't know why these men are talking rough, but I got no backing. Alright, let me jump back it, let me trash it, but I can't back it. Been around the track, took a round on the mic, damn, and I get zip, but I'm at it. More time in a black toe jacket, touch the mic and I smack it. They can't hack it, hate God, but I hate that fool, and I can't even attack it. Don't piss me off, trust me, that shit's a lot. Hey, no niin, huomenna soitetaan tosiaan paaliauto hakemaan tämän sitten pois. Joo, ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Nyt on mehupillivärkit haettu. Siellä on nyt muutama sintti. Siinä on vähän lisää putkia vielä. Tuosta pitää sitten mehupillipakosarja loihtia. Siitä olisi nyt semmonen. Mehupillistä hormiin. Ja nämä nyt on niinku lavasteita vaan ihan teitä kusettaaksemme. Päätöksen päätös kielteisen turvapaikkapäätöksen saanut valvonnasta viivästyi. Oli tarkoitus. Ai. No niin, Kiinan pojat on vähän lähetellyt meille vähän tuotteita taas nimittäin. Sieltä voittekin varmaan arvata noista kamoista, mitä täällä on nimittäin. Dumpi! Ai että kun se on siisti. Saa nähdä miten tää toimii, mutta liikkuu ainakin tuo, elikkä en ihan paskoo. Ja on tää hienosti tehty, ainakin täytyy sanoa. Täällä pitäis olla se putki. Jep, täällähän se on. Siinä. Elikkä siinä on suoraan tosiaan tuo putki, mihin se tulee. Siihen vaan. On. On. Selvä. Noni. Hyvä. Haukkana paikalla. Moi Petri. Pelastakaa lasten joulukirjoitukseen juuri sinä tai yritys. Siinä on meidän. Voitte auttaa kotimaan vähävaraisia lapsia. Laippa. Sanon mua rehtoriksi. Mitä se Jalmarille, Jalmarin iltaan on mennyt nyt? Nyeh. Eikö toi ole kyläläisiä? Niin onko se? Niin se. No se on. No, niin. Mä tiedän, onko tää niinku suu vai nenä, mutta eräämme eteläafrikkalaisten perinnekansojen kutsuhuudon. Tässä kuulemme norsun kiimaisia huutoja. Tämä tässä on norsun kutsuhuuto. Tämä tullaan niinku ai. Tuossa nyt toi laippa. Niin siinä on letku. Elikkä tää tulo on vissiin tuohon. Näin. Mä olen ihan varma. Ootapa. Toi imuputki menee tuohon imun paikkaan. Tuohon. Noin. Sitten. Tästä tulee niinku pakosarja. Eikö se menee tuohon ihmeen vesi? Niinku siis niinku tänne. Niin vesikierto. Niin aivan. Niin se vesi kiertää täällä. Niin se jäähdyttää sitä.
Ja niin, sitten vissiin. Mihinkä me tuo .4 laitetaan tuosta? Ei kun ne menee tänne. Tuolta. Ei perkele. Mihinkä me tämä dumppi laitetaan? Se tuloo tänne näin. Ei kun niin. Tämä nyt, jos nyt ihan niinku tosissaan ollaan, niin on niinku johonkin tähän. Niin sitten tuohon tähän tangot. Sitten vähän niinku... Käsi vaan tähän. Ja sitten... Lähetys maalaaja. Onko nää niinku jostakin Tampereen lukiosta vai? Tuliko? Kuvaan nyt se. Perkele vittu. Onko niin paskan näköinen kolleva? Hyvin saatana. Joo, näin. Tämä on paska tai dumppi, niin mitä vähän koittaa elvyttää. Matti, mitenkä tuo heräte on tuolla? Se on herätteessä. Herätys. Niin. Pestänkö paskaksi? Saata. No joo! Semmonen tellinki tuli tehtyä. Katsotaas nyt. Mahtuuko edes pelli kiinni? Noniin. Eihän se kiinni mene. Tuulihakaan menee, mutta sen enempää ei mene. Takana sitä reisinkiä, kun täällä tulee ilma. No joo, ei, mutta meidän pelastukseksi tähän tulo skuuppi. Tuohon kohtaan, niin se saa. Ja muutenkin nämä vahvistukset kun leikkaa pois, niin kyllä se kyllä mahtuu aivan helposti, kun ei tänne niin paljon korkeammalla kuin joskaan ole. Joo, ruvetaan väkeä tämän pakosarjaa. Sitten aivan armotonta pakosarjan suunnittelua. Hoho, jatkaa. Nämä on ainakin tämän NS-kollektori, nämä vois leikata, koska nämähän tulee niin kuin näin. Nämä menee niin kuin kahdesta yhteen ja sitten täältä ne molemmat kaksi tulee yhteen. Elikkä 4-2-1 vähän niinku. Saa nähdä mitä tästäkin tuloo. Elämäni eka pakosari. Huikeeta kollektoria kasaan. Näin. Öljyn paluunippaa. Vähän vaan. No se on siinä! Eikö yes. Rauta hirveesti? Nyt kun ois paineilma. Ei se ainakaan yritäkään sulaa läpi. No sit se on nyt suppu maailma, että rupeaa sulamaan. Laita vähän lisää. Täältä ainakin. Ja odota. Tuukka päin vittu. Vittu saa. Mennään meille jolla. Tää näyttää nyt ihan ruikulta tässä videolla. Tässä on niin paskaa tässä videolla, mutta mä en tiedä mitä mä teen.